Kino TV on kanava, jolla kohtaat valkokankaiden kirkkaimmat tähdet joka ilta. Kino TV:n saat kotiisi Canal Digitalin Parempi TV-kanavapaketissa, jossa on laadukasta viihdettä moneen makuun. Tilaa Parempi TV-kanavapaketti nyt. Saat kaupan päälle tallentavan Samsung-testivoittajaboksin ja katsot mieliohjelmasi silloin, kun sinulle parhaiten sopii. Hyvät ohjelmat odottavat sinua osoitteessa canaldigital.fi. Canal Digital.